Teräskulma hoitaa lakiasioita aidosti matalalla kynnyksellä, eli meille yhteydenottoa ei tarvitse pelätä. Ja sitten me hoidetaan näitä asioita oikeasti koko Suomen alueella. Asiat saa pitkälti hoidettua etäyhteyksin. Sen lisäksi me tehdään paljon kotikäyntejä, eli me ollaan tarvittaessa juuri siellä, missä se asia on. Teräskulmahan toimii koko Suomessa. Meillä on toimistoverkosto on sijoittunut sillä tavalla, että se on hyvien kulkuyhteyksien varrella. Asianajaja eroaa lakimiehestä siis sillä tavalla, että asianajaja on varmasti koulutettu. Oikeustieteen maisterin tutkinnon lisäksi täytyy olla käynyt erillisen asianajajatutkinnon. Sen lisäksi asianajajalla pitää olla myös vuosien työkokemus. Eli todellakaan kuka tahansa ei voi olla asianajaja. Me ollaan tiimi, me ei väitetäkään, että jokainen osaisi kaikkea, vaan jokaisella meistä on omat erikoistumisosa-alueet, missä ollaan parhaita. Itse hoidan etenkin asumisen ja rakentamisen juridiikkaa, joka siis kattaa aika paljon eri juridiikan osa-alueita. Paljon hoidan urakkariitoja, asunto-kiinteistökauppariitoja, asunto-osakeyhtiöasioita. Ja oikeastaan voisi sanoa kaikkea, että mikä liittyy kiinteistöihin, asumiseen, asuntojen tai kiinteistöjen omistamiseen jollakin tavalla. Etenkin hometaloasioita hoidettaessa korostuu se, että meillä on käytössä niin sanotusti koko työkalupakki. Me hoidetaan jatkuvasti asioita oikeudessa, oikeudenkäyntien kautta, mutta sitten me ollaan erityisesti erikoistuttu myös asioiden hoitamiseen sovittelemalla niitä. Minä hoidan pääasiassa rikosoikeuteen ja perhe- ja jäämistöoikeuteen liittyviä toimeksiantoja, joita minä olen hoitanut yli 10 vuoden ajan. Toimin pesän selvittäjänä ja jakajana sekä toimitsijana kuolinpesissä, hoidan perunkirjoituksia sekä muita jäämistöoikeuteen liittyviä toimeksiantoja ja lisäksi toimin sekä rikosten uhrien avustajana ja myös vastaajien avustajana ja lisäksi toimin edunvalvojan sijaisena alaikäisille. Hoidan erityisesti meidän yritys- ja julkisyhteisön asiakkaiden asioita ja hoidan aika paljon riidanratkaisuun liittyviä asioita. Toimin myöskin konkurssipesän hoitajana ja sitten kuolinpesän pesäselvittäjänä ja jakajana. Minusta kaikki riidat voidaan sopia ja niin kuin Martti Ahtisaari sanoi, että jokainen riita voidaan sopia, jos vaan tahtoa on. Voi sanoa, että meillä teräskulmalaisilla tämä järkevien sovinnollisten ratkaisujen hakeminen, niin se on meidän DNA:ssa erittäin vahvasti. Ja sovinnollisia ratkaisuja voidaan hakea hyvin tyypillisesti asunto- ja kiinteistökauppariidoissa, perheoikeudellisissa asioissa, lapsiasioissa, yritysten välisissä riita-asioissa, työoikeusasioissa, hyvin monissa. Että oikeastaan minulla ei tule juurikaan mieleen sellaisia asioita, mitä ei voitaisi sopia. Meille Teräskulmalla on erittäin tärkeää muurottaa sitä sellaista mielikuvaa kalliista asianajopalveluista. Eli monesti pelätään täysin turhaan, että jos se asianajajan kättely maksaa maltaita. Asianajatoimisto Teräskulma hometalopalveluihin. Päinvastoin meihin on täysin ilmaista olla yhteydessä esimerkiksi hometalopuhelimen ja perintöpuhelimen kautta. Teräskulma haluaa mahdollistaa, että jokaisella on mahdollisuus saada niitä lakiapuja. Hometalo- ja perintöpuhelin on tämmöisiä maksuttomia neuvontapuhelimia. Hometalopuhelimen nimi voi sikäli johtaa vähän harhaankin, koska oikeasti hometalopuhelin auttaa kaikissa asumiseen ja rakentamiseen liittyvissä lakiasioissa, joita voi siis olla esimerkiksi urakkariidat, asunto- ja kiinteistökauppariidat, asunto-osakeyhtiöasiat. Eli hometalo- ja perintöpuhelimissa jokaisella on mahdollisuus keskustella omasta oikeudellisesta asiasta maksutta lakimiehen kanssa. Esimerkiksi jos osakkaat eivät pääse sopimukseen perinnön jaosta, niin se on semmoinen tyypillinen esimerkki, milloin otetaan yhteyttä perintöpuhelimeen. Me kartoitetaan tilanne, että onko se asia sellainen, jota kannattaa lähteä hoitamaan. Mutta jos asia näyttää meidän mielestä siltä, että tätä ei kannata lähteä viemään eteenpäin, niin me sanotaan se asiakkaalle reilusti, että tätä asiaa ei kannata viedä eteenpäin. Asianajotoimistoon kannattaa olla aina yhteydessä mieluummin liian aikaisin kuin liian myöhään. On paljon edullisempaa ehkäistä niitä tulipaloja kuin sammuttaa niitä. Ja on tosi tärkeää saada se asia hoidettua niin kuin asianajotaktisesti oikein alusta saakka. Niin me pystytään petaamaan esimerkiksi otolliset olosuhteet asian sopimiselle, jolloin me mahdollisesti vältytään siltä hyvin kalliilta riita-oikeudenkäynniltä.
Kun on tarve ottaa yhteys lakimieheen, niin usein on kyse merkittävistä ja usein vaikeistakin asioista. Ja sen takia halutaan taata semmoisia asianajopalveluja, että jokaisella on mahdollisuus matalalla kynnyksellä niitä saada.